Moi. Tää on mun ensimmäinen video, mutta mä haluan kertoa nyt tän itse. Haluan kertoa itsestäni. Ja mä oon menossa tonne koirten kanssa ulos kohta, mut mä en tiedä otaks mä siitä videoa. Mut kun mä otan äkkiä tällaisen pikaisen videon, koska ei mulla ole kauheasti nyt aikaa. Täällä pitää vielä siivota. Niin. Tuossa on meidän koira Pimu, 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 Pimu. Niin. Tää on niin lähellä. Noniin. Näitä tuli pätkittää näitä videoita, koska mä katson sit koko ajan tuolla ulos, koska sieltä tehdään jotain. Niin. Mulla on tulossa ainakin varmaan 10 videota tällä viikolla. Mutta en mä tiedä, moikataanks me tai nähdäänkö me, mutta moikka! Ja mun nimi on Anastasia. Ja mä sanotaan mansikaksi 3 koolla. Ja sillä on itse asiassa väliä, koska muuten ei löydä mun kanavaa. Ja tähän tulee varmaan erilaisia nimiä. Mut mä otan pätkiä, tää on 1. Vielä tulee 2., 3., 4., 5., 10 asti minusta. Ja sit siihen tulee kaikki siskoja noita. Mutta moi moi!